No niin, hei vaan arvoisa yleisö. No niin, <tä, tästä voidaan nyt pyöräyttää yli. Tänään ollaan käymässä Turussa ja meillä on ollut aivan huipputilaisuus tulla morjestaan tänne Frisbeegolfin, sanoisinko Suomen yhtä vaikutusvaltaisimmista henkilöistä, eli kaksinkertaista Suomen mestaria ja Euroopan mestaria Seppo Pajua, ja tässä oli vasta niin kuin osa siitä ää, CVstä, mitä mä nyt tässä luettelin, mutta että Sepol on todellakin referenssiä ja meriittiä tulla puhumaan myös sellaisesta aiheesta, mistä tänään, tänään keskustellaan, eli mentaalipelistä frisbee-golfissa ja ehkä mikä tämmöisen henkisen puolen ja henkisen, henkisen tuota, harjoittelun ja tämmöisen merkitys on elämässä ihan ylipäänsäkin. Tervetuloa Seppo. Kiitos vaan sulle ja morjesta vaan kaikille myös siellä ruudun toisella puolella. Ja joo, kuten sanoit, niin tänään puhutaan näistä asioista ja ne on mulle itse tosi tärkeitä ja mä tykkään puhua niistä, niin kiva päästä vähän rupattelemaan niistä. Ihan ensiksi niin tota, kuulumisia. Joo. Kaikki tuossa muistokirjoituksia ja muita laiteltiin ja itkettiin porukalla, porukalla tuolla, että Seppo lopetti, lopetti uransa syksyllä ja olet niin kuin Suomen varmasti näkyvin hahmo ollut tämän lajin parissa niin kuin viimeisen kymmenen vuoden aikana. Niin mitä just tähän hetkeen sun? Tosi hyvää, kiitos kysymästä. Sinällään ei ainakaan tunnu, että ihan mahdottomasti olisi muuttunut. Et mä teen frisbee-off-juttuja tosi paljon, edelleen, että tuota, diskin osakkaana kun on, niin luonnollisesti tässä mm. pyörin ja käyn heittämässä. Ja, ja, sitten ehkä vähän enemmän tulee tehty asioita niin kodin eteen ja oltu tietty kotona pikkusen enemmän. En ole aktiivisesti treenannut, että mä olen käynyt niin pelaamassa huvikseni, että ei ole sellaista treeniä ollut siinä. Ja sitten ihan työt on niinku se on vähän niin uutta mulle, <laughs> mutta se on itse asiassa mä oon huomannut, että tämä on paljon helpompaa kuin se ammattilaisurheilijana oleminen. Tota, tietää, koska mennään, mihin mennään ja koska lähdetään ja mitä siinä välissä pitäisi tehdä. Joo, se on tosi kiva. Ammattiurheilijan elämä ja mitä kaikkea siihen liittyykään, niin sehän on varmaankin silleen suurimmalle osalle ihmisistä suht tuntematonta. Mm -hmm. et mitä kaikkea. Et se on paljon muutakin kuin jos mietitään vaikka frisbee että se on sitä Pelaamista ja siihen valmistautumista, mm. että sä oot jossain vierasmaassa, paikkakunnalla, mm. niin kaikki liikkuminen, syöminen, nää, mm. niin sullahan on siitäkin vuosien. On, ja mä sanoisin, kuten... että minkä takia se on ehkä ollut erityisen raskasta mulle, niin on se, että ensinnäkin kyse on frisbeegolfista, golfista, mistä mm. kukaan ei ole niin kuin tehnyt tätä mua ennen, varsinkaan Suomessa, niin pitänyt vähän niin kuin itse keksiä, että mitä mun nyt pitäisi tehdä, mm. jos mä haluan olla ammattilainen frisbee niin se on ollut sen, sen takia ehkä erityisen raskas ammatti. Ja sitten tietysti se henkinen puoli, niin kuin, että on raskasta olla koko ajan niin kuin periaatteessa paineen kun parhaimmillaan pelannut melkein joka viikko hmm. vuosi putkeen. Niin tota, onhan se raskasta verrattuna tähän, että totta kai työn tekemiseen kuuluu myös, tai tämmöiseen tavallisen työn kuuluu myös paineita, mutta ne ei tunnu jotenkin niin lopullisilta mikään. Et, et, tota, ei tuu sellaista hetkeä, että mun pitäisi suoriutua just nyt jossain asiassa täydellisesti. Mm. Tai sitten jos mä en, niin sit mä häviän. Että niin. mulla ei ole sellaista hetkeä tai ei tässä työelämässä niin semmoista oikein tuu. Niin ei, ei tuu ikinä semmoista hirveätä painetta. Tähän meni ihan itsestään jo tähän päivän agendaan oikeastaan. <tämme> <tämme> Eli tähän mentaalipeliin. Ja toihan on varmaankin, jos miettii ja niin yksi niitä suurimpia haasteita, että miten sä saat itse kasattua mm. niin viikko toisensa jälkeen mm. siihen suorittamiseen. ja sitten on olemassa ne erilaiset paineet, mitä kohdistuu mistä? No tota, ehkä eniten itsellä ne on kohdistunut kuitenkin niin kuin omista niin kuin haluista ja tarpeista. Ainakin mä uskoisin, niin totta kai siinä on, on paljon kaikkea muuta niin kuin sponsorin ja tai sponsorin tuomat paineet, mitkä nekin olisivat itse tavallaan no. asetettuja. Ja, ja tota, fanien, ehkä se on mulla ollut yksi isoimmista se fanien, mitä mä oon ehkä kokenut, että mitä fanit mahtaa ajatella, jos mä missään tämän putin tai jotain tällaista. Mutta niin, kyse on sellaista omaa halua olla niin kuin tosi hyvä, ja sitten mm. jos se ei niin sit se harmittaa itseä. Ja se on se isoin enemmän kuin se, että mitä joku ajattelee. Mutta molemmat on läsnä. Joo, ja sitten vielä <coughs>, mulla tuli semmoinen lisämauste tähän, että sitten kun sä olet tuolla touraamassa, niin sittenhän sun täytyy olla niinku aika semmoinen hyväkäytöksinen ja, mm. ja, ja tota, korrekti, mitä sä toki oot niinku ihan olemassaankin, mm. mutta ei siinä nyt hirveästi voi mennä kiukuttelemaan. Sitten... Joo, kyllä siinä tulee sellainenkin, että okei, nämä ihmiset nyt katsoo, niin jos mä, mua kiukuttaa ja mä haluaisin lyödä päkiin, niin en mä sitä bagia oikeastaan hirveän kovaa ainakaan viitti lyödä siihen hetkessä, vaan mä oon sit sellainen, no vitsi, ja laitan senkin aikaa sinne bagiin, mut Et kyllä siinäkin, tai totta kai niistä paikalla olevista ihmisistä tulee myös painetta, jos jossain Euroopan Openissa vaikka kuollut siellä jossain Chase ja siellä voi olla niitä tuhansia ihmisiä, mm. niin kyllä se on hemmetin raskasta. Mm. Tai tota, Turku Openissa esimerkiksi oli tosi paljon porukkaa ja on siinä niinku johtoasemassa, niin se on, se on varaskas, niinku, kun sun pitää. Niinku... No, yksi yksi niinku, rankimmista asioista, mitä mulla on niinku, ollut varsinkin viime vuosina, niin on se, että jos sä oot kärjessä tai kärjen tuntumassa, hmm. niin sä lähdet niinku, kolmen tai neljä aikaa pelaamaan. Niin se aamupäivä ja päivä, niin se on ihan hirvittävää. Okay. Et kun sä joudut odottamaan sitä, kun mua ei niinku, kiinnosta se odottelu yhtään, vaan mä haluan vaan mennä pelaamaan. Et kun mä herään, mä syön aamupalaa ja lähden pelaamaan. Se on niinku, se, mitä mä mieluiten teen niin sit kun siinä on sellainen, että se voi lähteä kolmelta, niin sä et voi kuitenkaan olla sellainen, no mähän kerkeisin vaikka lintsiltä tässä välissä, mm. tai, tai tota, mä käyn tekemään jotain, mä menen uimaan tai jotain, niin ei viitti niin kuin rasittaa itseänsä tai laittaa päätä hirveän sekaisin tai sellainen, että sä kuitenkin haluat olla siinä zonessa. Ja sitten siinä on oikeastaan, oikeastaan semmoinen pieni valmiustila päällä koko ajan, oh, on, joka on myös tosi kuormittavaa, jos se jatkuu niin loputtomiin, että sä pikkasen silleen odotat, että koht mennään ja koht pitäisi niin kuin saada itsestään itseään se kaikkein paras. Ja tota, niinhän niin puhutaan aina, että sulla pitäisi olla semmoinen on-off-nappula, sitten kun kisatilanne on, niin se nappula on päällä. Hmm. Mutta jopa heittojen välissä se nappula voi painaa niinku pois ja sä pystyt niinku siihen hengähtämään ja niinku miettimään jotain muita asioita vaikka. Mutta mä en ole ikinä ollut sellainen. Mulla mm. on ollut se sellainen, että jos mä haluan menestyä, niin mun on pakko olla melkein se koko viikko siinä kuplassa. Joo. Et niinku, mä jopa on tietoisesti niinku, joutunut ajattelemaan sellainen, että nyt kun mä oon tässä asemassa ja jos mä haluan voittaa, niin mun on pakko niinku pysyä tässä. Mä en saa päästä sitä kuplaa niinku, rikkoutumaan että mulla niinku tulisi semmoista niinku hyvän olon tunnetta mistään muusta asiasta periaatteessa, vaan mä oon sit hiljaa, katon telkkariin ja mietin periaatteessa. Se on ollut mulle niinku se tapa, mikä ei varmastikaan niinku optimaalisin, varsinkaan siinä mielessä, jos sä haluat vuosia, mm. niin tota, se on todella kuluttava tapa. Joo, ja ei ehkä sovi kaikille. Et ei. Sitten voi olla, että aika lailla erilaisiakin tapoja pitää jotain tuommoista flowta yllä. Joo. En tiedä sitten, toi kuulostaa aika hurjalta, että olisi oikeasti semmoinen on-off-nappi. Mm. mä oon vähän niin kuin välillä, välillä miettinyt, että tota, olkoon nyt vaikka sitten puttaaminen tai jotain muu, että sitten kun sanotaan, että no, nyt vaan tyhjennät pääsi ja niin kuin keskityt siihen ja tota, et, et, ajattele mitään muuta, niin miten, miten niin kuin pystyy päästä saamaan pois ajatuksia, jotka siellä joka tapauksessa pyörii. Et se, on, se on vähän semmoinen semmonen enemmänkin niinku suhde niihin asioihin jotenkin. Joo, on. semmoinen on -offi on kyllä tosi haastavaa. Ehkä, ehkä sitten jotkut maailman menestyneimmät urheilijat siihen jossain määrin saattaisi pystyä. Mm -hmm. Niin kuin sä oot ehkä pelatessa pystynyt sulkemaan mm -hmm. muun maailman aika paljon. Mm -hmm. Ja sitten on näitä erilaisia... Mä oon kuullut, Tiger on esimerkiksi tämmöinen kolmen askeleen... Joo. Vai oliko se neljä askelta tai joo, viisi kyllä. askelta, että sen lyönnin jälkeen, jos se menee päreiksi, niin saa sen aikaan sättiä itse. Se on se itse semmoinen juttu, mi mihin mä oon itse niinku tarttunut vähän. Ja, tai en, en edes niinku sellainen, että mä olisin tarttumalla tarttunut, vaan semmoinen, miten mä oon itse myös toiminut. Että mun mielestä se ei ole välttämättä oikein, tai riippuu tietty henkilöstä, mutta mulle mun on pitänyt pystyä päästään niitä höyryjä ulos. Jos, Joo. mulla on niinku, jos mä oon niinku harmittanut, niin mun on pakko niinku jollain tapaa saada se ulos. Ja se, se ei saa kyllä kestää kauaa. Mutta mulla se on mennyt niin, että se on, no Tiger Woodsilla mun mielestä se on kymmenen askeleen sääntö. Mm, niin olla, se on niinku suurin piirtein sen aikaa, että ehkä jonkun minuutin mä voin kiroilla niinku Hannalle, kun no, mun puolisolle, <laughs> kun hän on kädinnä mm. tai jotain tällaista. Mutta sitten sen jälkeen sen pitää unohtua ja se toimii tosi hyvin. Ja mun mielestä tosi usein, ainakin itsellä, niin sen jälkeen kun sua harmi, on harmittanut sä päästänyt se ulos, niin mä Pöyditä sen jälkeen aina tosi paljon Joo. väyliä. Just niin. et se toimii kyllä ihan hyvin, jos sä vaan niinku hyväksyt sen just tollasen ajan, että nyt mua vituttaa ja se on ok äh. ja sit se meni. Et sit se pitää jättää taakse. Kyllä. Ja se onkin ehkä, voi olla, että se on yksi isoimpia tekijöitä, jotka erottaa myös sitten ammattilaisia ja amatöörejä. et niinku tunnistaa itsestään sen, että voi olla että ehkä kaikkein pahimpia on semmoiset hyvin menneet kierrokset, jossa tuleekin sit se tuplapoki sinne mm -hmm. yhdessä niin sitten se menee läskiksi koko mm -hmm. loppu, loppukierros, vaikka siinä olisi tosi hyvää skorea ehkä tehtävissä mm -hmm. vielä, kun vaan saisi niinku jonkun tuommoisen peliliikkeen siinä tehtyä. Joo. Tuosta tosta mä itse olen ajatellut sen sellainen, että kaikkihan ottaa bogeja. Olit sä Macbeth tai Ricky Saki, että kaikki ottaa bogeja. Niin, jos mä otan sen tuplan, niin se ei haittaa tuosta syystä, mitä mä just sanoin, mm. mutta myös sen takia, että kun mä oon tourannut, niin mä en voi niinku antaa yksittäisen niinku virheen niinku määrittää yhtään mitään, koska mun pitää, mä en voi nähdä sitä niinku niin lyhyenä. Mun on pakko nähdä se niinku sen koko kauden tai Joo. koko uran mittaisena Joo. asiana. Et, et niinku siellä kaikessa niin se yksi virhe niin ei se ole mitään. Et se, sitä ei voi nähdä... Niinku yhden heiton tai yhden väylän tai yhden kierroksen tai yhden kisan kokoisena vaan se on nähtävä niin paljon isompana. Ja se helpottaa mun mielestä sitä. Joo ja senhän voi halutessaan viedä vielä, vielä vaikka isompiin niin väreihin, että et eihän se sun, sua ihmisenä tee sen huonommaksi joo, tai totta niin kai, jossain kymmen. maailmankaikkeuden mittakaavassa, <tuhutaan> niin aika pienestä asiasta loppujen lopuksi, vaikka sillä hetkellä onkin se <tuhun> niin, fokus näin. niin tarkkaan siinä. Hei mä kelaan sen verran taaksepäin, tossa tuli vaan Tämä lähti niin mielenkiintoisesti menemään. tähän väliin kysäisin sulta semmoisen asian, mikä liittyy vähän tähän, tähän niinku sun lopettamiseen. Oliko sä niinku kypsyttänyt tätä päätöstä kuin pitkään? Miten se oli tullut sulla? Niinku? Mm, varmaan niinku reilu vuoden tyyliin. Niinku olin ollut sellainen, pitänyt sitä vaihtoehtona, mutta se oli tosi pitkä välivuosi idealla. Et, tosi pitkä mä mietin sitä sellainen, että mä otan välivuoden. Ja tota se vähän niin kuin varmistui se ajatus. Joskus se taas oli Järvassa, pelasin siellä aika heikosti. Niin mä olin sellainen, että kyllä se nyt vaan on niin, että tämä on, on niin, kuin, niin raskasta. <laughs> että, tota, vaikka kuin rennosti mä yritän ottaa ja näin, mutta musta ei ole niin kuitenkaan siihen, että mä oon vaan semmoinen peluri. Mm. Että mun on pakko niin kuin, pystyä olemaan niin siellä kärjen ja ainakin sellaisella tasolla, mikä mun mielestä on niin hyvä. Joo. Niin sit, silloin mä olin sellainen, että kyllä se on nyt välivuosia. vuosia. Sitten loppuvuotta kohti se pikkuhiljaa vahvistui ja vahvistui. Ja sitten Turku Openin jälkeen, kun mä voitin, niin sitten mä tein niinku virallisesti sen päätöksen. Mutta mä päätin niin, että en mä halua määritellä sitä niinkään, että se on niinku välivuosi. Mm. Sitten 2024 mä taas pelaan, koska sitten mä asetan sitä kautta taas itselleni hirveästi paineita, Et, että on vaan vuosi ja sitten mä taas pelaan ja sitten kaikki tietää odottaa sen ajaa, ja sitten tietää, että mä tuun takas. Niin mä päätin niin, että mä vaan lopetan määrittämättömäksi ajaksi ja pelaan sitten, jos mä pelaan. Mm. Mut en, en, ainakaan usko, että mä pelaan 2024 vielä, paitsi ehkä jotain, mutta en todellakaan jo niin kiertää, että ei ole yhtään sellainen olla nyt. Joo. Ja tuossa niin puhuttiinkin, että sullahan ei ole, ei ole, tota, ikään kuin muuttunut ihan radikaalisti, paitsi on. Että mm. on tullut nämä säännölliset työajat, on mm. kotona enemmän ja tällaisia ihan niin normaali elämän asioita. Että, että sillä lailla se varmaan se laskeutuminen siihen on ollut aika helppo. Kun tulee mieleen jotenkin sellaisia, että monet urheilijat, Siinä kohti, kun niillä aktiiviura loppuu, niin ne kuvailee, että siitä jää niin kuin hillitön tyhjiä mm. niin kuin elämää ja, mm. sit, sit tota, ja vähän semmoinen niin krapulaolo Joo. jatkuva ja sitten sitä saatetaan vähän huonollakin tavoin lähteä. Et meillä on mm. varoittavia esimerkkejä kyllä mm. olemassa, että miten ehkä sitä tyhjiötä tai tämmöistä oletusta, oletusta jostain tyhjiöstä lähdetään mm. täyttämään. Mutta et niinku ei ole siinä mielessä mitään sellaista? Ei, ja sitten mulla oli ajankohdallisesti, tämä oli hyvä aika siksi, että normaalistikin mä oon tähän aikaan vuodesta kotona hmm. ja teen niitä muitakin asioita. Et se ei oo, et mä veikkaan, että kaudella voi tuntua jo vähän eriltä hmm. sen takia, että mä en ole sitten enää niinku siellä tourilla, vaan myös kun jengi pelaa vaikka äh, SMS, niin mä saatan olla kotona silloin. Mikä ei ole sit niinku normaalia mulle. <laughs> sitten sit se voi tuntua erilaiselta. Voi ruveta vetää, että niin. Juttu, mun pitäisi olla tuo. <totun> Mut tota, joo, nyt on ollut hyvä. Ja sitten mä oon myös saanut erilaisen jotenkin niin kuin näkökulman tuohon frisbee -golf ammattilaisuuteen ja niin kuin proskeneen. Et se on jossain vaiheessa mulle tuntunut niin kuin maailman isommalta asialta ja mm. maailman tärkeimmältä asialta ja varsinkin frisbee merkittävimmältä asialta. Mutta nyt kun mä oon päässyt tekemään juttuja niin kuin ainakin omasta mielestäni vielä paljon tärkeimpiä ja isompia juttujen kanssa niin kuin lajin kannalta. Mm niin se oma frisbeegolf-ammattilaisuus on alkanut tuntua tosi merkityksettömältä pieneltä. Vaikkei se ole sitä ollut, kyllä mä sen tiedän, mutta ehkä mua, mua ei niin kuin haittaa, että mulla on erilainen näkemys siihen nyt. Et, et se prosken ei välttämättä ole mun mielestä nyt se kaikkein tärkein asia. Niin ja se on kuitenkin se aika kapea osa sitä, har mm. tai ei tai edes puhuta harrastajia vaan siitä ylipäänsä, jotka heittää frisbeegolfia, niin se prosken on se pieni no. osa siellä ja sitten itse asiassa, jos miettii vaikka sun nykyistä duunikuvaa ja sä oot osakkaana proditsissa, niin kyllä mm. ne ihan sunnuntaiheittelijät kuitenkin, ne kiekot ostaa sit mm. suurimmaksi osaksi. Yes. Se on, se on niin ihan hauskaa, että tosiaan muiden ammattiheittäjien kanssa jutellut, niin mm. ei, ne, ei ne voi ymmärtää, että miten jollain vaikka FC-skala joku oikeasti voi heittää. No mm. sä oot heittänyt rollereita, mm. mutta et se on monelle niin se oikea driveri, millä taas pro-heittäjä ei, ei pysty heittämään. Niin Muuta kuin ehkä niitä rollereita mm, sitten. Joo. Ja sitten semmonen, mikä on ollut hauska, että jos vaikka Severi Saviniemi laittaa mun viestiä, että hän haluaisi 2FX4, että hän mm. haluaa testata, niin se on niinku tosi tärkeää, että me toimitetaan se asia ja että hän saa sen pelivälineen. Ja se on tietysti meidän niinku iso intressi. mutta se tunt alkaa tuntua aika pieneltä asialta. Sitten kun miettii, että kuinka monta konttia kiekkoja me tilataan. Hmm. Tai että et mitäs meidän pitäisi, että kuinka monta tuhat PH3 otetaan tai kuinka ja. monta kymmenet tuhat PH3 otetaan. Joo. <laughs> niin se tota kautta, kun mä en ole kuitenkaan noissa asioissa ollut niin firman kanssa oikeastaan missään tekemisissä. Että mä en ole periaatteessa edes tiennyt, että kuinka me tilataan kiekkoja. Tai hmm. että kuinka niitä mihinkin myydään. Niin se on ollut hauska muutos. Nähdä ihan eri vinkkelistä mm. tätä kokoskeneä. Niin. Okei, nyt mennään takaisin tuohon mentaalipuoleen, niin tota, miten tärkeänä sä näet niin kun henkisen puolen, nyt otetaan ihan kokonaisuutena, ei vielä eritellä sitä, Joo. mutta niin frisbeegolfissa ylipäänsä? No siis kaikkein tärkeimpänä periaatteessa, että totta kai on tärkeää, että sä osaat heittää, mutta niin, no siis, Mä oikein tiedän, että tuota on jotenkin vaikea jopa määritellä, koska se on mulle niin itsestään selvää kuin tärkeää, se on. Että en mä voi oikeastaan muuta sanoa kuin, että se on äärimmäisen tärkeää. Ei, sitä ei voi selitellä. Tai Joo. sitä ei tarvi selitellä sen enempää kuin, vaan, että se on tosi tärkeää ja kaiken tärkein juttu. Ja siihen kuuluu, jos me mietitään niin kuin henkistä puolta, niin no, me puhuttiin jo tosta, että se on tietyllä lailla se voi olla jopa sitä ammattilaisuuden ja tämmöisen turnauselämän sietämistä. Se mm. on yksi osa sitä, se voi olla sitä keskittymistä. Et kierrokset on kuitenkin aika pitkiä ja tämä ei ole niinku mikään yksittäinen mm. suoritus, mikä käydään tekemässä, vaan siinä on 18 väylää, mm. niille tulee enemmän tai vähemmän heittoja ja sitten niinku, se keskittyminen pitää olla jotenkin koko ajan läsnä mm. siinä. Ja et se keskittyminen on varmaan yksi iso osa. Mm. Sitten on myös noimista puhuttiin, niin on ehkä tämmöinen, tota, miten sä näet, juuri semmoinen omien virheiden ja sen oman minäkuvan muodostuminen niin tuon lajin kautta mm. ja se, että äh, kuin, mi, millainen ihminen siellä aamulla katsoo peilistä mm. sen jälkeen, kun sä oot heittänyt ne muutaman tuplapokin, jotka mm. siellä edes chase cardissa, niin mikä, mikä fiilis siinä niin kuin nousee, että kuinka näitäkin pystyy niin kuin käsittelemään, mm. semmoiset itseään kohdistuvat uskomukset, että miten mm. vahvana ne niin kuin pitää. Ja se, mun mm. mielestä nämä, nämä on sellaisia jarrutekijöitä myös siellä, ehkä siellä pelaamisessa on, sitten pahimmillaan. On, on, on. Joo, ehdottomasti. että Mähän tota, kävin 2019 kauden jälkeen urheilupsykologilla terveystalossa ja sain sieltä tosi paljon niin kuin näkökulmia ja tavallaan työkaluja, että miten mä voin käsitellä tiettyjä asioita. Että tosi helposti, niin kuin itselläkin, Noiden niinku noitten kaikkien asioiden niinku käsittely oli semmoinen, pienen piirin niinku mm. ajatusmaailma. Et siinä piirissä saattoi olla muutama tapa, miten mä käsittelen jotain asiaa. Mutta sitten kun mä sain sieltä mun tota, psykologilta niinku erilaisia näkökulmia, miten sä voit myös ajatella sitä, niin se keventää sitä tosi paljon. Ja ne on niinku, työkaluja. Ja, ja niinku, just niin kuin sä sanoit, että minä kuvan rakentuminen, niin, Mulla se oli esimerkiksi jossain vaiheessa tosi paljon niinku liikaa rakentunut sen ympärille, että millainen frisbee golffaja mä oon. No. Tai, tai mun mielestä mä olin frisbee ja pelkästään. Et mä en ole ollut osannut ajatella, niinku, että mitä kaikkea muuta mä oon. Et mä oon mun äitin ja isan niinku lapsia. Mä oon sisar mun, mun tota sisaruksille ja mä oon avopuolisoja, vaan mä oon ja mä oon ihan niinku mm. kaikkea. Et Aivan. ei mun tarvi olla vaan frisbeegolfa eikä mun tarvi ahdistua niin paljon siitä, että voi vitsi, että mä lopetin kaudella, että mä olin 32. USDG, siis että muistaaks kukaan mua enää. Mm. Tai tälleen, et, et sille ei pidä niin, Et sitä tommosia ajatuksia pystyy keventää niin erilaisilla ajatus niin kuin tavoilla ja ajatuksia tulee halusit tai et. Mm. Ja sä voit vastaanottaa ne ihan mielelläänkin ja ymmärtää sen, että, että tota, semmoinen ajatus saattaa tulla, että voi vitsi, että mä ehkä kriplokkaan tämän heiton tai tämän putin, mutta sitten kun sen ymmärtää niin, että tämä ajatus voi tulla mulle, tai että se tulee mulle halusima tai en, mutta se vaan, että miten mä otan sen vastaan ja käsittelen sen, ja, tai että käsittelekö mä sitä ollenkaan, vai onko mä sellainen, että ah, tämmöinen tuli, no mutta mm. ei, ei kiitos, niin Tota, joo, mä en ihan varmaa ole, että mitä sä kysyit. Joo, <laughs> mutta, ei, tää on hyvä mutta, jo, tällaista, on tässä, tällaista tota, niin, niin. Miten, tota, jos ajatellaan, että sä oot aika nuorana, sulla on siellä, minkä sikä sä oot ollut silloin, kun ensimmäinen SM-kulta? 16. 19. 16, joo, ja EM oli? Ö, se oli sitten 19-vuotiaana. 19-vuotiaana, että sä oot hirveän nuorana saavuttanut tosi paljon, niin onko se näyttäytynyt sulle silloin jo niin se mentaalipeli vai, että, vai onko se ollut semmoista tiedostamatonta vai onko se niin kuin, alkanut vasta näiden menestymisen jälkeen tulla? No mulla on ollut, mä puhunut se... tästä muutamissa podcasteissa, että mulla on ollut erilaisia vaiheita uralla, että se ei ole ollut mitään tasasta, että se olisi muuttunut pikkuhiljaa tai Joo. näin, että mulla on ollut niin kuin sellaisia, 2013 esimerkiksi oli tosi niin kuin vahvaa sellaista pelkoa siitä, että menetäänkö mä nyt mun heittoni. Mm. Ja sitten mä sain niinku korjattua sitä nimenomaan niinku henkisen pelin kautta, että okei, et ei mitään hätää, että rauhallisesti vaan luottaa siihen, että treenin kautta peli löytyy ja se löytyy. Ja 2014 esimerkiksi, kun mä voitin EM, niin mä olin paneutunut semmoiseen kirjaan kuin The Secret, mikä kertoo vetovoiman laista. Okay. No. Ja silloin mulla oli niinku henkisesti todella kevyt olo, niinku, mä olin kääntänyt tietoisesti kaiken sellainen niin kuin positiiviseksi. Et mä elin niin kuin superpositiivisen kautta ja koitin aina löytää niin kuin sen ja se toimi, toimi tosi hyvin. Öö, mutta erilaisia vaiheita. 2016 esimerkiksi, kun mä lopetin päivätyöt ja aloin pelaa pelkästään FreeBaa, niin se oli tosi niin kuin synkän hetken kautta periaatteessa. Et peli oli pikkuhiljaa vaan valunut ja valon huonompaa, kunnes se johti niin huonoa suoritukseen, että mä päätin, että nyt, nyt loppuu sain siitä semmoisen kevyen fiiliksen ja mentaalinen puoli niin parantu. sain tavallaan työn lopettamalla aikaa itselläni kehittyä ja miettiä sitä kehitysprosessia ja sellaista. Et, et, ei ole ollut mikään tasainen juttu, että se olisi pikkuhiljaa alkanut tulee semmoinen ahdistus siihen pelaamiseen, vaan se on ollut siellä täällä, on ollut sitä. Ja joskus se on ollut tosi helppoa ja, ja tota, ei, ei, mulla ole, niin mun ura ei ollut sellainen, että mä olisin ollut koko ajan ahdistunut, mutta se on ollut vaan, niinku, ura on ollut niin pitkä. Mm. Ja sitten kun sä oot tarpeeksi monta kertaa tavallaan kaivannut itse sieltä ylös, niin sit varsinkin tässä vaiheessa nyt elämää mulla oli vaan sellainen, että mä en enää jaksa kaivaa itseäni ylös, koska mulla olisi nyt ollut se, että mun ei pelkästään pidä kaivaa itseäni ylös henkisesti sieltä, vaan mun pitäisi korjata mun olkapää esimerkiksi. Niin mulla olisi ollut niinku tuplatyö. Niin se, se on niinku se syy, miksi mä lopetin. että mä oon tehnyt sitä niin kauan. Hmm. Et, et ei, ei syy ollut puhtaasti se, että mä oon niin ahdistunut. Mutta tämä on vaan semmonen asia, mistä mä itsekin tykkään puhun. Sen takia no. monesti tuntuu, että Kyllä. tulee esille, mutta mun ura on ollut melkein voisin sanoa, että pelkästään ruusulla tanssimista. Ei tietenkään oikeasti, <laughs> mutta suurimmaksi osaksi haluan kuitenkin korostaa sitä, että on ollut tosi mahtavaa pelata ja olla sellainen, että et siihen kuuluu vaan tuollaiset alamäet myös. Joo. Hei, toi oli tosi mielenkiintoinen. Sä otit esiin tämmöisen kirjan, mikä mäkin olen lukenut, tämä vetovoiman laki. Niin mi mistä siinä on kyse? No, pääasia siinä on niinku se, tota, just se positiivinen ajattelu, mutta siinä on niinku, äh, erilaisia tapoja just tehdä se. Esimerkiksi kun mä halusin jotain, niin Mä kirjoitin niitä asioita ylös ja, ja mä piirsin niitä asioita ja mä niinku visualisoin sitä niinku tosi konkreettisesti ja mä ihan aktiivisesti mietin tosi yksityiskohtaisesti jotain juttuja, mitä mä haluaisin, että mun elämässä olisi. Ja tässä on nimenomaan kyse niinku siitä, että sun, sä ajattelet niitä asioita, sä ajattelet niitä niinku positiivisesti ja sä ajattelet niitä yksityiskohtaisesti ja kirjoitat ylös, Sä voit laittaa se vaikka jonkin seinälle ja katsoa sitä aina aamuisin ja tällaisia. periaatteessa sitä kautta, niin tässä teoriassa ajatellaan, että sit se alkaa tulemaan sun luokse se asia. Ja että ehkä se, miten mä itse ajattelin sen, niin oli se, että jos mä nyt ajattelen tätä asiaa tosi paljon, niin mä alan alitajuisesti tekemään asioita, mitkä vie Vastaa mua siihen se varmaan onkin se, miksi niitä asioita tapahtuu tai onkin. Että vaikka mä en ihan täysin tietoisesti miettisi, että nyt mä teen tämän ja tämän asian, että mä saan ton asian, niin vaikka kuin pieniin ne pikkujutu tois, niin ne ajaa koko ajan sitä kohti, sitä tavoitetta ja asiaa kohti. Tästä on pakko sanoa ihan sinnekin, että vetovoiman laki, mikä on myös suomennettu, niin on ihan huikea opus, mutta Ikävä kyllä se taitaa olla loppuun myyty ihan joka paikasta. Sitä on nimittäin koetettu metsästä. <coughs> Joo, Kirjastosta okay. sen saattaa saada. Joo. Se on, se on niinku... Sanotaan näin, että siinä äkkipäitä ajateltuna se tuntuu joltain ihan, ihan semmoselta hommalta, mutta ei se ole. Se on, siis, siinä on, se on... jännä, jännä niinku... Tuota... Mä kuuntelen Taakka-podcastia vähän aikaa sitten, missä oli chiikki. Niin hmm. mun mielestä hän sanoi tosi hyvin tän tyyppisiin kirjoihin liittyen, että sitten kun se ihminen tarvitsee sitä informaatiota, niin se on ihan täydellinen. Ja se osuu sille ihmiselle paremmin kuin mikään. Mutta sitten jos se ihminen ei tarvitse sitä tietoa, niin se ei saa siitä myöskään mitään. Voi saada, ja varmaan saakin jotain oikeasti, mutta et se ei saa siitä läheskään sitä, mitä niin se ihminen, joka tarvitsee sitä, Joo. Niin saa. Ja mun mielestä se on just näin, että et jos sä oot mentaalisesti ihan niin viimeisen päällä ja sulla on kaikki hyvin, niin en mä välttämättä pidä sitä kirjaa täydellisenä lukemisena. Mm. Mutta, Siihen kohtaan. Niin, niin, Mutta kyllä sieltä varmasti näkökulmia aukeaa. Mun mielestä tuntuu vaan siltä, että semmoinen ihminen, kuka ei psyykkisesti ajattele olevansa mitenkään niinku huonossa tilassa tai tällä, niin se ei osaa vastaanottaa sitä. Mm. Et se ei ole niinku valmis ehkä niinku jopa henkisesti ikään kuin ymmärtämään sitä. Joo, se vaatii niinku sellaisen tietynlaisen avautumisen niin Että useinhan me mm. mennään siinä kohti, kun me lähdetään mentaalisesti menee huonompaa kuntoon ja vielä enemmän semmoiseen lukkoon. Mm, ja mä esimerkiksi tunnistan itsessäni ja moni muu tunnistaa sen, että silloin, kun tulee jotain vaikka työstressiä ja muuta, milloin pitäisi niin alkaa vähän niin rauhoittua Itse asiassa, kuunnella, että mitä tässä minusta tapahtuu, niin mm. silloin painetaan vaan lisää kaasua. Mm. Että ei vaan niin kuin mm. nyt, että suoritetaan lisää ja lisää ja lisää, ja sitten lopulta ollaan sit siinä pisteessä, mm. että tulee joku romahdus mm. ja sitten on niin valmis yep. ää, avoin ottaa jonkun semmoinen lyhyen hetken, että no nyt voisi ottaakin yep. jotain ulkopuolista apua tai informaatiota vastaan. Siinä saattaa mennä just näin. Että... Mut, just noin, miten sä sanoit. Että, että silloin kun mä niin kuin päätin, että okei, okay, mä haluan... Niin tätä tuli siis sellainen, että mun kaveri höpötti aina ihan omia, Mä olin aina, että mitä sä nyt selität, kun Että sä pystyt saavuttamaan <hämmen> mitä vaan, kun sä ajattelet positiivisesti. Mä olin aina sellainen, että toisesta korvassa sisään ja toisesta ulos. Kunnes sitten mä olin sellaisessa tilanteessa, että mä laitoin viestiä, että mikä se nyt oli. Kerro vähän lisää siitä. Ja, se linkkas mun sen kirjaa, että käy ostaa tää. Ja sit kun mä sain sen kirjan ja katoin sit semmoisen leffan, senkin nimi on The Secret, niin mä päätin, että nyt mä otan tän niinku täysin avosylin, että sä et voi olla niinku siinä sellainen vähänkään lukossa, että sun on pakko niinku hypätä siihen. Tai ainakin mä hyppäsin siihen ihan täysin, että onnistuta tai ei, niin mä kokeilen. Koska kyllä se niinku on mulla ollut pienestä asti päivän selvää, että positiivisesti kun tekee asioita ja ajattelee, niin todennäköisesti sul tulee niinku positiivisia asioita sun eteen. Ja se on tietysti päivänselvä asia melkein kenellä tahansa, mutta sit tossa ehkä hypätään siihen niinku vielä äärimmäisesti, hmm. että sä yrität aina niinku nähdä sen positiivisen. Joo, ja, ja lisäksi siinä on muistaakseni on itse lukenut tämän kirjan, niin siinä on tuota harjoituksia, mitä tehdään tietoisella tasolla, että miten aletaan kerätä niitä hyviä juttuja ympärille. Ja tämä oli niin kuin, melkein nousee kylmät väreet itsellekin, mutta silloin, olisikohan tästä viitisen vuotta, kun mä sen lukasin, niin niitä oikeasti alkoi tapahtua. Kyllä, Semmosia, ne niin kun, jotka tuntuu Ihan niin kuin, että miten tämä nyt voi tähän ja. kohtaan tulla joku puhelinsoitto jostain. <laughs> Mutta tietysti moni asia loksahtaa mm. paikalle, ja nyt ihan sattumaa ole. Mut silti, että jos alkaa viestittää sellaista hyvää niin kuin ympärilleen, niin sitä tulee myös takaisinpäin. Se on, se on vaan näin. On. Ja, ja tietysti toinen on se negatiivinen kehä, missä mm. voi elää. Et, et jos ajatellaan, että menee pelit ja to, to, turnaukset poskelleen ja sitten alkaa itsekin pitää itseään aika ikävänä ihmisenä, mm -hmm. niin ei ole myöskään ympäristölleen kovin mukava. Nimenomaan. Ja silloin alkaa saada sitä negatiivista peiliä sitten myös joka Jep. puolelta takaisinpäinkin. Täysin samaa mieltä. Mehän mennään tämmöisiin elämään suurempiin kysymyksiin tässä, <laughs> että nämä, nämä voi laajentaa koskemaan ihan mitä tahansa, mutta sitten tästä oikeastaan mä miettisinkin, että miten sä näet sitten ihan harjoittelussa. Jos me mennäänkin siihen, että miten meillä tuolla todennäköisesti seuraa aika paljon ihmisiä, jotka ei ole pro-pelaajia, niin miten sä niinku ajattelet, että esimerkiksi ihan tavalliseen harkkakierrokseen tai tuommoiseen viikkokisaan, niin mm. se on joka tapauksessa mentaalipuoli on mukana mm. aina, haluttiin tai ei. Joo. Niin miten sä esimerkiksi itse oot harjoitellut, että onko ollut siinä? No tota... Mm, mä Pidän siitä ajatuksesta tosi paljon, että vähän samantyyppisesti, mitä mä sanoin tuosta vetovoimalajista, että sun pitää vähän niin kuin olla valmis hyväksyä se ja ottaa se vastaan ja yrittää sitä asiaa. Niin mä oon itse sanonut treenaamisesta samaa, että sun pitää niin kuin täysin uskoa siihen, että se treeni tuottaa tulosta. että Aivan. Sun pitää niin kuin unohtaa semmoinen ajatus, että vitsi ei tässä tule mitään. Hmm. Sun pitää niin kuin Usko vaan siihen, että tai luottaa, että kävi niin tai ei, niin sun, sulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin luottaa siihen, että se treeni on hyvä asia sulle. Ja tota, Siinä saa tulla semmoista niinku ärsytystäkin, mutta mulle itelle on auttanut se, että ei mun tarvi ärsyntyä, kun mä annan vaan itselleni aikaa tehdä sitä vaan lisää ja lisää, niin sitten se alkaa vaan sujua paremmin. Et mä oon ajatellut se ehkä noin. Ja sitten myös silleen, että Tota, ei, ei. Mä oon nähnyt niin monta kertaa sen, että joku ihminen vaikka pelaa jonkun viikkokisan vaikka seitsemälle mm. ja voittaa sen vaikka paarissa, niin sitten se oletus menee siihen, että mä oon nyt toi seiskaalle Joo. pelaaja. No. Niin sä oot edelleen se pelaaja, mutta sun maksimi on näköjään nyt tuolla. Niin ei kannata olettaa niinku liikaa. Se pelaaminen on paljon mukavampaa silloin, kun sä pelaat just sillä tasolla, millä sä oot. Et et jos sä haluat kehittyä, niin sitten sä luotat siihen prosessiin. Mut se on ihan ok. Friba on niinku ihan yhtä kivaa, olit sä sitten 950 tai tonnin pelaaja, mm. mun mielestä. Sillä mm. sille ei ole niinku mitään väliä, että mikä se sun taso on, kun sä kuitenkin kamppailet siinä niinku, tai pelaat vähän niinku vastaan enimmäkseen. Joo, ja sitten tässä tullaan myös siihen, että oikeastaan jos ihan raaaksi vedetään, niin yhtä lailla amatööreillä ja harrastajapelaajilla, vaikka ne kävisi vaan kaksi kertaa kuukaudessa pelaamassa versus sitten jotkut heittää useita kiessejä päivässä, niin on se, että kyllä siellä jonkunlainen tavoite, tiedostamaton tai tietoinen on taustalla, mm. miksi siellä käydään pelaamassa. On, on, se voi olla vaikka sitten, että pidetään hauskaa kavereiden kanssa. Joo. Sekin on tietyllä tavalla, on, että on. lähdetään niin kuin re relaamaan. Ja ottaa niin kuin ilo irti siitä ja sitten toiset tekee siitä määrätietoisempaa ja haluaa niin kuin tähdätä erilaisiin asioihin, on se sitten viikkokisa tai jopa joku pdk kisa jossain tai hulluimat hulluimmat lähtee ensimmäisenä lisenssivuonnaan Master Tourille <totsi> ja, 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 niin, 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 niin hake, hankkimaan häpeä kokemuksia. Ei, kun ne, ne, on siis ihan loistavia kokemuksia että et lähtee vaan niin johonkin, johonkin, vaikka ei, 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 ei mullakaan esimerkiksi ollut sen enempää päämäärää eikä niin, niin harhainen on minäkään, että olisin mm. kuvitellut menestyväni siellä, mutta kiva olla siellä niin heittämässä ja kokea sitä niin kuin tiettyä fiilistyä. Nimenomaan, että kaikkien kannattaisi mun mielestä yrittää löytää just se tapa pelata sitä, mikä sopii itelle. Et mun mielestä on niinku yksi tyhmimmistä jutuista lähteä kilpailemaan, jos ei se tunnu sieltä niinku omalta. Kyllä. Et jos sä aina huomaat, että sul menee hermot ja se on ihan perseästä, niin älä mene sinne. Hmm. Et mene sinne vaikka myöhemmin ja ehkä vähän uudella mentaliteetillä. Mutta jos sun mielestä niinku kavereiden kanssa pelaaminen huvikseen on kivempaa, niin tee sitä mä itse teen just näin. Mm. Et mun mielestä se kisaaminen ei ollut enää niin kivaa, niin nyt mä pelaan vaan kavereitten kanssa. Ja, ja, pimeällä oikeastaan. Nautit peristä. edelleen frisbeekolkista. Niin, kyllä, kyllä. Jep. <laughs> pimeällä. Niin. <laughs> Joo. Jep. Se on tota. Miten sitten jos ajatellaan just noita, niin oliko sulla kovin tarkkaankin asetettu aina niin kuin tavoitteet esimerkiksi kausikohtaisesti tai muuten? vai oliko se, että aina vaan lähdetään voittamaan? Vai tota... miten, miten sä niitä niin kuin määrittelit? No vähän eri aikoina erilaisia. Et esimerkiksi silloin just 2014, kun mä olin niinku semmoisessa positiivisessa, superpositiivisessa kuplassa, niin silloin mä, en, tota, tai silloin mä lähdin niinku pelaamaan vaan, niinku, mun tavoite oli vaan se, että mulla on hauskaa. Ja mä luotin niinku siihen lopputulokseen sitä kautta. Joo. Ja mä manifestoin nimenomaan sitä hauskanpitoa. Että mä luotin sitten, että sen kautta se menestys myös tulee. Et Mulla oli siinä 2013 oli niin huono kausi, että mulla ei ollut oikeastaan varaa asettaa siinä vaiheessa mitään niin voittotavoitteita, mm. vaan mun piti vaan niin kuin saada stabiilille pohjalle mun peli, niin mä lähdin niin kuin sitä, että voitin tai en. Mutta jos mä voin, jos mulla oli niin ehjä kisa, että siellä ei ollut mitään iso, isoja mokia tai että se ei näytä tosi pahalta, niin se oli niin kuin siinä vaiheessa hyvä. Mutta kyllä mä sanoisin, että suurimmassa osassa kisoista mä oon aina tietenkin lähtenyt pelaamaan voitosta. Et nyt esimerkiksi kun oli olin MMAs, tämä viimeinen, se oli tyyli mun vika, tai toka vika kisa itse asiassa ikinä, niin sinne mä lähdin sitten taas niinku pelkästään nauttimaan pitkästä mm. aikaa. Et siinä mulla ei ollut yhtään niinku sellaista, mitä väliä. Mä lähdin sinne Ville Ahokkaan kanssa kahdestaan, niin se oli mulle niinku loma. Joo. Et tota, pääsin kuitenkin pelaamaan joka kierros finaalipäivänäkin niin se oli jo sinällään niin kuin voitto mulle. Mutta tietenkin si siinäkin mun vaiheessa uraani kyllä mä pidin niin kuin kaikki ovi niin avoimena, että jos mun lähtee peli kulkeen, niin <hah> mikä että ettei. ei kannata jarrutella Niin nii, että kun... ei, ei mun tarkoitus myöskään ollut olla yhtään sen huonompi kuin ikinä ennen. Joo. Enkä mä sanoisi että mulla on, tai mä oon siitä sanon monelle että tota, tälläkin hetkellä vaikka mä oon lopettanut niin Ö, en mä halua olla yhtään huonompi kuin mä oon ennen ollut. Et, et tota, jos mä joskus pelaan, niin en mä tule huonompana versiona itsestäni pelaamaan. Mm. Et, et tota, kyllä mulla on niinku sellainen, että jos mulla kävisi niin, että mä pelaisin niinku, vaikka lausteella yhtäkkiä paarikiessäin, niin mä alkaisin reenaamaan. Kyllä <laughs> niinku ihan kovaa, että mä pääsen takaisin sinne, missä mä oon periaatteessa treenaamaan vasurilla, niin sit sä voit Laurin kanssa totta, kisalla. Totta. Niin. Varmasti tulee pelattua jonkun verran vasurikässäkin tulevaisuudessa. Miten, jos ajatellaan, sulla on ollut noita erilaisia vaiheita tuossa, jos puhutaan nimenomaan henkisestä kestävyydestä ja siitä, että minkä, minkälaista on ollut, ollut olla, niin kun puhut noista vaikeista ja vähän helpommista vuosista, niin onko sun pelissä ollut jotain semmoista tiettyä osa-aluetta, joka on vaatinut sulta niinku erityisen paljon eforttia nimenomaan tästä henkiseltä puolelta? On. No putti on ollut sellainen, että mun on, se on ollut aina periaatteessa sellainen taistelu, mutta erityisen niinku, semmoista niinku, ihan super, super niinku, Kaivamista ja niin kuin, psykologin tarvetta oli niin kuin, 2019 vuoden jälkeen mun rystyheitossa putterettä ja midareitten kanssa, vaikka se on aina ollut se mun pelin kulmakivi, yeah. niin mun katossa ihan totaalisesti, niin kuin, aivan totaalisesti sellainen, että kukaan ei edes oikeastaan uskoisi, miltä ne mun heitot on voinut näyttää. Et se oli sellainen niin kuin, todellinen pelko, että nyt tämä oli tässä, koska mun heitto oli niin huonossa jamassa, että mä en rehellisesti edes uskonut enää, mä voin tästä nousta, mutta sitten se mun tahtotila kuitenkin oli niin vahva, että sitten mä tein niitä tarvittavia peliliikkejä, että mä pääsin siitä sitten yli ja nyt mä oon päässyt siitä ihan täysin yli. Mutta joo, se on ollut parikin kertaa. 2013, 2014 keväällä Intin jälkeen niin näyttäytyi ekan kerran tommonen griplokongelma, ongelma Putteri ja Midarin kanssa ja sitten se tuli nyt uudestaan 2019. Mutta se on niinku ollut vaikein. Ja onko päässyt siitä ihan niin kun henkisten joidenkin mielikuvaharjoitusten tai tällaisten kautta, vai onko siinä tarvittu myös jotain fyysistä treeniä? Öö, ei ole tarvittu, tai fyysistä treeniä siinä mielessä, että minun on pitänyt heittää. Hmm. Mutta mä sanoisin, että se tulos on tehty tosi isolti, ellei pelkästään päässä kuitenkin. Et, et silloin mulla tuli tosi vahvasti just se, mistä mä aikaisemmin puhuin, että mun pitää luottaa siihen prosessiin. Joo. Et, Siinä vaiheessa mun oli tosi vaikea luottaa siihen, koska mä olin niin isossa pelossa sen suhteen, että mä en enää niin kuin varmaan ikinä löydä mm. sitä. Se oikeasti, niin kuin, siis jos mä yritän tonne, niin se lähtee tonne. Niin kuin sellä, että se on niin kuin todella hälyttävää. Niin silloin oli vaik tosi vaikea luottaa edes siihen prosessiin enää, koska totta kai mä olin koko ajan niin kuin, treenannut. Mutta sitten kun sä treenaat pelossa mm. ja siinä ahdistuksessa, Sanoit jopa itselle että tänne heiton on pakko onnistua tai mä lopetan. Tiedätkö, ton tyyppisiä. <coughs> <Että tos> nyt mä oon epäonnistunut kymmenen heittoa putkea, ne niin on kaikki lähtenyt tonne. Niin jos mä en nyt onnistu heittää suoraan, niin mä lopetan. <tos> noin noin <coughs> niin <kuin tos> rajusta ja <sit tos> sä tyyli itket siellä jossain reentsillä. Niin sitten mä päätin, että nyt mun pitää niinku ajatella tosi rationaalisesti tämä asia, että ei, ei tämä voi olla niin, kuin niin, että mulla on fyysisesti niin kuin tullut raja vastaan, että mä en enää pystyisi mukavassa heittämään suoraan. Niin Sitten mä päätin niin kuin henkisesti vaan rauhoittaa sen tilanteen. Niin kuin, älä heitä vähän aikaan tai sit kun sä meet heittää, niin sit mun pitää nimenomaan luottaa siihen prosessiin. Että kyllähän mä saatoin epäonnistua mun parhaimpinakin hetkinä, mutta kun mä epäonnistuin, niin mä en raivostunut heti vaan sitten mä heitin seuraava heitto. Mm. Niin mä ajattelin sitä sitä kautta, että ei mun tarvi jokaisen kriplokin jälkeen olla sellainen, että ei helvetti, sieltä se taas tuli. Niin. Vaan mm. mä voin niin kuin hyväksyä sen ja sitten olla sellainen, että okei, okay, että vaan rauhassa heitto, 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 ja sitten se voi lähteä tosi pienestä, että okei, okay, mikä on mun zone tällä hetkellä? No putteri, mä pystyn vielä heittämään paikaltaan sellaisia hiljaisia suoria. No mä lähden siitä pikkuhiljaa rakentaa. Ja sitten okei, okay, no fairway driverilla mä pystyn heittämään sitten tuommoista 110 suoraan, ja sitten mä lähden vähän sitä niin kuin, kuromaan, ja kuitenkin niin kuin fyysisesti tota kautta, mutta henkisesti sillä, että mä rauhoitan tilanteen, alan luottaa siihen tekemiseen, ja sitten mietin myös niitä omina niin kuin, juttuja, että mitä, missä mä oon nyt hyvä, ja että mä lähden rakentamaan mieluummin niiden kautta kuin se, että mä koitan vaan tällä hetkellä sitä, mikä on mulle se kaikkein vaikein hmm. juttu. Että älä vaan koita pelkästään sitä, vaan tee myös niitä onnistuneen suorituksia. Joo. Se on tosi tärkeää nyt saada onnistumisia, et ei pelkästään epäonnistumisia. Joo, ja ennen kaikkea niinku se, just se negatiivinen kierre poikki. Mm koska sitten nyt me, mä, mä niinku kuulostelen, että tuolla se on ollut jo niinku sellaisella traumakokemusasteella, Joo. joka jää niinku jonnekin meidän ihan, ihan johonkin solumuistiin. muistiin, <laughs> niinku se, ei, se ei ole enää niinku tietoisesti hallittavissa, että se tulee aina se kauhu sieltä. Kyllä. Niin se, voi, se voi olla, että tota, just, sä oot tehnyt just oikeita niinku peliliikkeitä. Kyllä se, mä Ainakin henkilökohtaisesti uskon vahvasti, että kaikki muutos tapahtuu jotenkin semmoisen hyväksynnän kautta. Mm. Et siinä on ensin sen niinku tilanteen analyysi, että okei, näin on. Ja sitten just niin kuin sä oot tehnytkin. Mm. Et eteenpäin niinku askel kerrallaan ja pikkuhiljaa se tulee mm. sen takaisin, koska säkin oot sisimmissä tiennyt, että ei, ei tämä ole. Että ei tämä on mikään niinku fyysinen tai mm -hmm. tämmöinen, että Jep. et sun heitto ois niinku lopullisesti näin, kyllä. vaan että siellä on vain joku tosi paha klikki nyt, Joo, just, mikä mei. täytyy lähteä korjaamaan. Toi on varmaan monelle hauska kuulla just tämä sun kokemus tuosta, että kyllä sieltä niinku voi päästä. Voi, mutta se oli niinku ylivoimaisesti niinku verrattuna mihinkään haasteeseen, niin se oli kaikkein vaikein, koska mulla oli siinä, silloin niinku tosi pitkään sellainen fiilis, että tota, tämä oli niinku tässä se ei niinku parantunut ja siinä kesti tosi kauan, että se parantui. Et, et tota, esimerkiksi vielä Memorialissa, kun mä lähdin Väinö ja kanssa Losiin pelaamaan ja sitten Vegasiin ja Memorialiin ö, 2020 alkuvuodesta, eli tämän huono, huonon tota, loppukauden jälkeen, milloin mä olin saanut vähän niinku, tiiäks, mm. ja mä olin aika hyvin onnistunut, mutta sekin oli sitä, että mä olin alkanut heittää puttereita paikaltaan hirveässä hyssässä, tosi alivakai. Ja. Se oli niinku se mun korjaus ja. vielä siinä vaiheessa, mutta mä olin siihen jo periaatteessa tyytyväinen, että mä pystyn suoriutumaan. Ja Väinö ja Niko voi todistaa, siellä oli muutamia heittoja vielä siinä vaiheessa, että niinku... jengi ehkä tietää tota, Memorialissa vitosväylän, mikä on korotettu korja oikealla semmoinen iso mänty, mandona. Ihan mä varmasti siellä on jengi, ketkä tietää, niin mä missasin sen mando jollain parilkymmenellä metrillä. Se, <laughs> väylä on siis 90 metriä ja mä olin <coughs> niinku, 60 metriä korista. <coughs> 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 Joo. Niinku, silloin vielä oli sellaista ja se oli tosi epävarmaa ja pelokas, pelokasta niinku, varmaan yli puoli vuotta niinku sen, siis itse asiassa melkein vuoden niinku sen jälkeen, kun se asia tapahtui. Ja sitten se pikkuhiljaa ö, talissa, sit, kun kausi alkoi, niin oli jo ihan ok. ja sit mä aloin vähän myös heittää sen tyyppisiä heittoja, että mun repertuaari ei ollut niin laaja, mitä se oli ollut. Tai mitä se on vaikka nyt taas. Mm. Et, et mä pelasin tosi semmoista simppeliä ja yksinkertaista, että mä en siin vaiheessa olisi vaikka kovin mielelläni lähtenyt heittämään jollain tosi alivakaa tai ihan flippiä tai tosi tai jotain tosi isoa, mm. vaan niin kun, se oli se yksi kulma, pieni ansa. Yeah. Ja pelkästään sitä niin nyt mulla on sitten taas sellainen, että mä voin heittää mitä vaan. Kaikki niinku käy. Et ei ole, mikään ei ole edes heikompi kuin toinen, vaan mulla on ihan sama, mitä mä heitän. Se on niinku, oon mä nyt varmaan ollut yli vuoden jo niinku sellainen, että kaikki on ok. Kaikki menee. Joo. Joo. Mites tota, miten tärkeänä sä pidät rutiinien merkitystä? Siis tosi tärkeänä, varsinkin nyt te, tässä vaiheessa elämää sen huomaa, tai tässä elämän tilanteessa sen huomaa, että tota, rutiinit, tai puhuuko niinku, missä mittakaavassa no, puhut? niinku heiton heito, Heitosta jopa ihan, ihan sinne koko elämän öö, rutiineihin. No siis rutiinit on tosi tärkeä, että niinku, se, kun, sä halut, kun se heität, niin sä haluat, niinku, että sulla olisi aina samanlainen psyykkinen niinku, steitti. Ja sä pystyt Parhaimm, parhaassa tapauksessa mun mielestä ajaa itse siihen, että sä teet aina saman jutun. Et se rutiini ajaa sut siihen psyykkiseen niinku tilaan, että sä oot valmis suorittaa se heiton. Niin pidän tosi tärkeänä. Ja parhaimmillaan niin kuin esimerkiksi Tiger Woods, niin sitä kellotettiin jotaisen puttei jonain kautena tai jonain ajanjaksona. Mä en itse tiedä tästä niin tarkkaan, mutta on lukenut, että ne oli niinku sekunnilleen se rutiini hmm. aina sama. No. Et se niinku, rutiini oli, ja se ei ollut edes mikään sellainen, että se olisi kirjoittanut paperille, että mä teen sekkaa tota asiaa ja sekkaa tätä asiaa, vaan se on niinku, syntynyt ja sitten siitä on vain niinku, tehty. Aina kun sä menet puttaan, niin sä teet sen. Niin Frisbee Goffin osalta mä pidän sitä niinku, heittojen kannalta tosi tärkeänä, mutta myös niinku, ihan kaiken asian kannalta. Et, et totta kai voi elää pitkiäkin aikoja ilman mitään rutiineja. Mutta oma kokemus on se, että se ei sovi mulle, ainakaan pitkässä juoksussa. Ja kyllä mun mielestä on niin paljon helpompaa ja kivempaa, kun mä tiedän, että mä oon kasilta joka päivä täällä toimistolla. Mm. Et se on niinku mm. yksi, yksi tommonen rutiini ja sitten se, että kun mä herään, niin mä menen koiran kanssa eka ulos. Ja kun mä tuun kotiin, niin mä menen koiran kanssa eka ulos. Ja sit mä syön ja sitten mä joko lähden heittää tai laitan takan päältä tai jotain tämmöisiä pieniä asioita, eikä niiden tarvi aina olla tietenkään samoja, mutta mun mielestä on hyvä, että elämässä on rutiineita. Oh, ja tulee ihan niin kuin mieleen, että just oikeastaan vaikka harkka että siinähän olisi hyvää aikaa just opetella niitä sellaisia tiettyjä mm. rutiineja. semmoinen ajattelu tulee myös tuolta pallokolfin puolelta, semmoinen doing box ja thinking box. Niin kuin, että ne on erikseen, että tehdään ne mielikuvaharjoitukset ja kaikki sellaiset harkat niin kuin vähän siellä erikseen ja jo sitten mennään ja tehdään. Kyllä, kyllä. Ja sen, sen, näkee, mä en ole niinkään nähnyt sitä, että no, joku Nikko Lokastro, niin se kyllä mm. aika kauan siinä niinku vemputtaa mm. ennen kuin se lähtee se putti. putti. Tuolla varsinkin, varsinkin niin puolella niin se näyttää olevan, että mitä Isompi, isompi, tekijä, niin sitä vähemmän aikaa se itse asiassa siinä pallolla viettää aikaa. Se kaikki rutiini tapahtuu siellä jossain vähän niin ulkopuolella Ja sitten mennään sinne ja sitten ja. tehdään. sitten ei enää niin jäädä miettiin siinä. Ja siinä on niin erilaisia. se voi olla tosi niin lyhyt se rutiini tai se juttu, mikä saa siihen zoneen. kyllä mäkin sanoisin, että jos mä oon treenikierroksella, niin mä, voin naureskella siinä niin kuin viisi sekuntia ennen kuin mä heitän ja jauhaa jotain, mutta sitten just se neljä sekuntia ennen kuin se mun heitto lähtee, niin kyllä se johonkin tilaan, mutta niinku, kyllä mä johonkin tilaan siinä meen, että et, et sitten se keskittyminen on just niissä tietyissä asioissa, missä se on ollut sen 15 vuotta, kun mä oon pelannut. Et, et tota, kyllä se, että toistaan, tai ne samat asiat toistuu, niin kyllä ne tuo siihen semmoista varmuutta. Joo, ja sitten vielä mä uskoisin, että rutiinit Voidaan helposti taas niistä niist keikahtaa tiedäksensä sellaiseen pakkomielteisyyteen Joo. ja taikauskoisuuteen, että nyt jos mulle ei ole niin kun, ne tietyt alushousut tai sukat Joo. jalassa, niin mä häviän. Niin jotkut menee niin tarkkaan, että jos ei saa toistettua jotain. Joo sekuntirutiinia, niin sitten se meni niinku läskiksi koko suoritus. Et joku, joku sellainen, järkehän siinä on niinku hyvä olla myös mukana. Et rutiinit Kyllä. on hyviä, mutta ne ei ole kuitenkaan se koko lopputulos, ei, ei sen ei. mukaan, että teetkö sen ne samat. Joo, ja ehkä mun Eli... mielestä tärke, tärkeintä siinä on just ne viimeiset muutama sekunti. Tai niinku, että siinä vaiheessa, kun enää ei tapahdu mitään muuta kuin se, että sä lähdet ottaa sitä vauhtia, mm. niin siinä vaiheessa mun mielestä aina kiitellä syntyy tietyt asiat niin kuin mieleen siinä vaiheessa. Mun mielestä se on sitä rutiinia, tietyllä tapaa. Tota, kyllä siinä mm. saattaa olla niin kuin muutosta just siinä niin kuin zoomailussa, kun sä teet tätä tai mm. tota. Mutta useissa tapauksissa, esimerkiksi mä oon joskus huomannut kisakohtaisesti, että mulla on joku tietty juttu, mitä mm. mä alan tekemään ja se ei ole edes niin kuin sellainen, että mä olisin alkanut sitä tietoisesti tekemään. Mutta esimerkiksi mä muistan joskus, kun mä aloin käyttää noita birdybageja, niin mä huomasin, että se on aina se sama ja sitten siihen kulmaa. <coughs> sitten mä, niin kun jotenkin siitä tuli semmoinen voimavarakin mm. loppujen lopuksi, kun mä, niin kun, se oli siinä kisan tosi loppuvaiheessa, kun mä aloin niin kun, huomaamaan, että tästä on tullut nyt niin kun, sellainen, että mä teen automaattisesti aina tämän. Ja sitten ehkä noit on niin kun, ollut joskus tommosia kisakohtaisia juttuja, mutta sitten siellä on niin kun, Tietyt jutut on sellaisia, mitkä on toistunut jo niin kun, vuosia tai vuosikymmenen jopa. Et mulla on aina ollut se, että mä vähän niin heiluta kiekkoa kiekko, tälleen joo. ja sit, sit se niin lähtee sieltä tietyn rytmillä. ja toihan on silleen meidän, vaikka nyt sille solumuistille ollaan siitä asiasta mitä mieltä tahansa, niin se on joku sellainen muistutus, että hei nyt lähdetään tekemään mm, joo, tätä. Totta. Et se on joku sellainen tietty asia, joka muistuttaa sulle itselle sitä, että kohta mm. niinku mennään. Kyllä. Ja sitten tästähän onkin se seuraava, eli sitten kun se kiekko lopulta lähtee sieltä sormista, niin sitten se kaikki voitavaan on tehty. Mm, si, sitten se on jo, joku se semmoinen vaikeus, että ainakin itse huomaan, että mun niin kun, tietynlaiset ajatukset lähtee vasta siitä niin kun jylläämään ja alkaa semmoinen kauhea semmoinen ylianalysointi ja ties mikä itsensä sättiminen ja muu, jo, varsinkin jos siitä tulee huono heitto. Tota, Mutta kun se on tehty, niin se on tehty. Kyllä. Se on aika vääjäämätön tosiasia sinne <laughs> On. Siinä, on. Siinä kohti. Sitä ei saa sitten takaisin näin. Ei sitä ei sielt, sieltä saa enää. Lampeen meni. Jep. <laughs> Joo. Tota... Tosi hyviä, tosi hyviä, tosi hyviä juttuja. Miten, onko sulla sille, jos ajatellaan ihan vaikka nyt noita meidän seuraajia ja tommoista harrastajaporukkaa, niin olisiko sulla jotain semmoista, tuleeko sulla mieleen semmoista hyvää vinkkiä, tähän liittyen tähän mentaalipeliin? No tota, ehkä mä, mä vähän jaoin niitä niinku, juttuja jo sellainen niinku, perusharrastajalle. Niin kyllä mä niinku, pidän niitä semmoisina hyvinä asioina, mitä, mitkä on periaatteessa kaikkien helppo ensinnäkin ymmärtää. Hmm. Ja sitten kaikki pystyy sitä toteuttaa. Mutta ylipäätään niin mun mielestä sellainen optimistinen niinku, asenne, no se nyt toimii aina. Mm. Että mieluummin mun mielestä kannattaa olla optimistinen niin kuin pessimistinen. Ja, ja tota, mä oon itse Friba-piireissä pyörinyt kauan ja nähnyt, ketkä menestyy ja ketkä ei, niin tosi harvoin ne on ne, ketkä ajattelee aina niin pessimistisesti. Itse asiassa ikinä. Mm. Vaan aina sitten, jos, jos tota, siinä sattuisi olla semmonen tyyppi, ketä on vähän ehkä negatiivisempi versus positiivinen, niin melkein aina se kääntyy sitten sen optimistisen kaverin puoleen. Ainakin mä oon pelannut monesti voitosta semmoisten henkilöiden kanssa, jotka on ehkä enemmän sen tyyppisiä. Niin eikä, ja se saattaa olla monelle semmoinen luontainen, eikä se ole edes välttämättä sellainen, että niiden elämä olisi kurjaa tai mitä, vaan se vähän näkemys on aina kuitenkin vaan sellainen. Niin mun mielestä on hyvä olla sellainen optimistinen näkemys ja voittajat on kuitenkin aina sellaisia, että ne niinku on ne tyypit, ketkä näkee sen voiton mahdollisuuden aina ja tälleen. Joo, ja se mikä musta frisbee frisbeegolfissa ja monissa lajeissa niin näkyy niissä voittaja persoonissa jotenkin selkeänä, että ne, se on semmoista niinku nöyrää jengi. Ei, ei niinku, siis lajin ja kilpailijoiden ja kaiken edessä nöyrejä, eikä tarkoita nyt mitään siis sellaista tai Joo, nöyristelyä, jo. vaan että on, on niinku tuota, ikään kuin ottaneet sen haasteen vastaan ja, ja, ja tehneet hirveästi mm. duunia mm. ja on myös iloisia kanssakilpailijoiden menestymisestä ja muusta. Se on muuten yksi semmoinen aika, aika harvinainenkin piirre mun mielestä. On, Ribas on, nimenomaan, että ollaan on. vilpittömän iloisia, jos on joku, joku, joku tota, vaikka samassa ryhmässäkin menestyy, niin he tekee hienon putin, niin siitä tulee high five heti. Jep. Mä palaan tuohon, mitä sä sanoit Eka, että on no, niinku nöyriä tyyppejä, niin se, se johtuu niinku golfin luonteesta, että et, frisbee office golfista, niin golfista tai golfista voidaan puhua yleisesti, mm. näissä pätee ihan niin kuin, täysin samat asiat, niin tota, ei, ei ole semmoista niin show-vaihdetta, tai niin semmoista ei voi olla. Et, niin jossain UFC se on semmoinen show mm. Mm. ja se kuuluu siihen, ja se on sitä henkistä peliä jopa siinä, mutta office ei sellaista ole. että Pelaajan on oltava sellainen niin kuin, ihan nollatoleranssi, tai semmoinen... Niin absoluuttinen nolla periaatteessa no. joka suuntaan, että totta kai niin kuin, hymyillään ja tälleen voi nauraa ja heittää läppääkin ja näin, mutta pitkälti se on niin kuin, tosi sellainen niin even-Steven-meininki, mitä pelaajilla on ja se näyttäytyy niin kuin nöyränä hmm. ja sitä se vaatii, että sä et voi oikeastaan olla sellainen suuntaan tai toiseen mitään radikaalia periaatteessa. Pystyykö tota sillä henkisellä puolella vaikuttaa kanssapelaan. jos ajatellaan ihan oikeasti, että sä oot ja siellä on kaksi erottunut. No, esimerkkinä vaikkapa nyt tota Paul ja, ä, Eagle tuota, niin. EOssa, EO jotka on ihan niinku hirmukarussa niin muista. Mm. Niin, mikä siinä on se? <laughs> niin kuin. No siis siinä on, ne saattoi päästä, niin, ne pääsi niin kuin ihan ultimaattiseen zoneen toistensa avulla en usko, että tuohon olisi päässyt kukaan yksin. Että mm. se vaati sen toisen tyypin tekemään sen, sen kanssa. Mutta mä, niin, itse asiassa teidän kanssa puhuinkin tästä asiasta, että, mutta mä voin avata sitä tähän vielä, niin just se, että jos, jos niinku on Macbeth oikeastaan ketä tahansa pelaaja maailmassa vastaan, mm. no Eagle, voitti siis Euroopan Openin, niin se, se, ei toteutunut nytten, mutta Eaglekin on sitten niinku käytännössä tyylin toisteksi paras maailmassa. Mm. Mut jos Macbeth on ketä tahansa, vaikka top 5- tai 5- siitä kaikki muut niitä vastaan tuossa tilanteessa, niin Macbeth voittaa melkein aina. Yritti se mitä tahansa psyykkistä <k autora> tai ei. <coughs> <Ja. tos> Et se psyy... että siellä ei semmoista psyykkaamista kyllä sovi tehdä ollenkaan. Mm. Et se, se ei niinku sovi niinku etikettiin, että siitä ja. tulee sanomista. Ja. Mutta ei Macbethin tarvitse tehdä itse mitään psykkaamista, kun se on tehnyt sen, sen saavutuksilla. Ja sit kun sulla on se paine, että kaikki yleisöstä vähän niin kuin tietää, että ei saa, että miten tässä nyt käykää. Ja Joo. kaikki siellä ruutujen takaan tietää, että miten siinä käy. Ja sitten se vastustajakin on vähän, että ei saa, että mulla on enää kaksi heittoa etumatkaa. Ja, ja jopa niin kuin lähtökohtaisesti, että kaveri on tehnyt niin monta kertaa, että joku. joku tota toinen tai kolmas kierros on ihan kuraa ja sitten mm. se tekee kentään siinä finaalipäivänä. Et se, <laughs> niinku, niin. mitään ei ole pelattu, siin vaikka on se siellä aika paljon takana. Siinä on se historia. Se, se on niinku, kyllä se sit näyttäytyy vaan. Joo. No, ne on kovia aseita myös niinku henkisellä puolella, vaikkei suoranaisia siis sellaista syykkausta. Joo. Ei ja siinä. ne vahvistaa McBettin niinku myös sitä omaa henkistä peliä. Niinku, et, kun sillä on se tausta, niin se, se tausta on niin sen apuna siinä koko aina niinku noissa tilanteissa. Et, et monesti sen ei välttämättä edes tarvitse tehdä enää sitä omaa parastaan, jos se eroaa vaikka yksi tai kaksi, hmm. vaan sitten se toinen sählä just sen verran, että se ei ainakaan sitä voita. <tos> niin, <tos> niin kuin ihan Ni, niin, nimenomaan. joo, Nimenomaan, näin se varmaan menee. Kyllä. Se riittää, että se on siellä omalla niin. levelillään, niin. vaikka jos ihan, ihan joku, siellä, ne toinen hermoilee sitten <coughs> ratkaisevat putit. Näin se on. Näin se varmaan menee. Ekana mennään tänne mun huoneeseen. Tämä on siis nyt mun työhuone ja näin. Itse asiassa ei saa nyt nähdä kukaan. No niin, sun <laughs> Mutta tussi mun pitää löytää ja se on täällä. Tehdään giveaway öö, kommentoijien kesken. Mitäs pitäisi kommentoida? Kommentoi vaikka, että mikä on sun lemppari Prodigy-kiekko. Se on hyvä. Laitetaan Väinön Archeri. Nämä on ihan herkkui ja nämä on saanut mut heittämään itse asiassa PA3 pitkästä aikaa. Tämä on Archer 3. Tää tuli Black Fridayna, mutta tämä ei ole Color Glow, tämä on Perus Glow, mutta sitten tässä on myös Glimmer. Niin, laitetaan tämmönen arvontaa. sillä mennään